Mikä on noloin tilanne, kun et erottanut vastakkaisen sukupuolen selvää vihjailua? Multahan näitä tarinoita löytyy. Ensimmäinen meni suurin piirtein näin. Tyhmänä teininä olin kotibileissä ja eräs tyttö istui sylissäni kemujen aikana. Totesin hänelle, että lähden vessaan ja pyysin häntä siirtymään, johon hän vastasi minulle kuiskaten, että voi tulla mukaani vessaan. Totesin vaan, että mieluummin käyn paskalla ihan yksinään. Tajusin vasta aamulla, että mitä se vihjaili. Sitten on vielä toinenkin yhtä paha kokemus. Olin kuskina eräille tyypeille kauan aikaa sitten. Tietenkään en juonut yhtään mitään ja rupesi nikotiinin himo jylläämään, ja en jaksanut yhtään kuunnella kännisien tyyppien tyhmiä juttuja, ja päätin mennä ulos savukkeelle. Olin baarin ulkopuolella autoni läheisyydellä, kun kuulin takapäin, moro, mites menee? Takanani seisoi yläasteella puolituttu likka. Juteltiin niitä ja näitä, ihan mukavaa eikös? Sitten hän kysyy, olisi mukavaa käydä kahveella sun kanssa joku viikonloppu. Ja mitäs minä sanoin? Ei mun tarvii, kun mulla on kahvetta tässä termarissa. Myötähäpeät ihan iskee, kun miettii meikäläisen elämää.